Pysykö puoleen? Katsotaan kilometriä. Tää. Toi on 100 metriä. Toi matka. No se on ihan kyllä, hyvä. Kyllä katsi sinne yltää. No. Kuka osuu hänen granaatille, kun hän juoksee? Mikä siitä lens? Ei ollut kaukana. Niin. Mä vetän sen yhden laakin tohon titaniin. Oota mä... Mitä ammut? No. Ei saanut mennä. Aha. Nyt saa kaikki ampua. Siinä oli yksi täällä. Oi! Wow. Sinne se oli meni. Nätti. Se oli nätti. No nyt mä alukset on. Kyllä sä saat kyydi. Meidän siis sanoit, että soitat Uberin tai taksin vittu. Niin eihän vakuutusyhtiölle ei kukaan kerro kato mitään nyt. Kellä ei kamerat eikä puhelimet kato mitään, niin ei ne tiiä. Mites tää stream? Mä kyllä... Mäkin laitoin jo kuvakaappauksia. No niin. Pohjolalta tulee viestiä. Aika hyvä. Oi! Kato, se osuu. Se osuu. Että nyt on oikeesti tosissanne. Se on kanveesis täällä. Se on kolmosen rintavamma. Älä herätä vielä, mä pöllin sen kierrä. Ai vittu, perkele. Sekunnin myöhästyt. Ei, eikä se juokse mun laatikolle.